Nyt mä ajattelin jatkaa Taimenen rannalta kalastus teemaa toisella osalla. Viimeksi mä kalastin Porvoossa, mutta tällä kertaa niin mä oon Gotlannissa, Ruotsissa. Eli tää on tää iso saari tässä Tukholman alapuolella keskellä Itämerta. Ja täällä tää kalastus tapahtuu pääosin, tai Taimenen kalastus tapahtuu 100-prosenttisesti niin rannalta. Nämä on tämmösiä matalia rantoja, missä ei yksistään veneellä voi liikkua, enkä mä tiedä saako siellä edes liikkua. Mutta tämä on ihanteellinen paikka tällaiseen kalastukseen. Ja ihan älyttömän hienot maisemat. Täällä on muutamia juttuja, mitä pitää huomioida verrattuna suomalaiseen rannalta kalastukseen. Ja yksi on se, että nämä rannat on todella matalia. Tässäkin pääsee kävelemään ainakin semmonen 150 metriä tuosta rannasta ulos. Ja tuolta on mun kaveri Vesa on kahlannutkin. Ja tuo menee itse asiassa tommonen hieno särkkä. Se on yleensä pikkusen veden alla, mutta nyt on vesi niin matalalla, että siihen pääsee kävelemään. Eli tommonen suikale kuivaa maata ja siinä mä oon tykännyt kalastaa. Vesi on todella kirkasta. Ja se tekee tästä kalastuksesta hienoa. Ja täällä on tommosia rakkolevämättäitä. Ja tässä on nyt tollaista keltaistakin levää, mutta yleensä sitä ei näy. Että ehkä tässä on joku kuormittava paikka lähellä. Tuolla on tommonen tehdas, toi vähän rumentaa maisemaa, mutta tommosia nyt on harvoissa paikoissa täällä. Yleensä tietysti valitsee paikan, mikä on maisemallisesti hieno, mutta ei toi tossa haittaa, etenkin kun tää on ollut semmonen mukava paikka saada kala. Eli mä teen nyt sillä lailla, että mä kahlaan ton särkän päälle. Yleensä kala on ollut tossa vasemmalla puolella särkkää ja nyt kyllä tuuli käy vähän toisesta suunnasta. No Vesa heittelee näköjään tätä oikealta puolta, mutta mä luotan kyllä tuohon vasempaan puoleen. Ja yksi olennaisin asia, mitä täällä Gotlannissa on, niin mä tykkään kyllä, että se ajoitus on erittäin olennainen asia. Erityisesti näin keväällä, että nyt ollaan toukokuun alussa ja kellonajat, niin niillä on selkeä merkitys, että tässä on kaksi syöntijaksoa. Toinen on ollut aamulla siinä 10 ja 12 välillä. Sitten se on käytännössä kalastus hiljentynyt, että osa kaloista, mitä on nähty, niin ne on vaan vähän tökännyt kiinni tai seurannut, tai sitten on näkynyt yhtään mitään. Sitten seuraava selkeä ottijakso on ollut siinä 5 ja 7 välillä. Niihin kahteen ajanjaksoon kannattaa panostaa. Sitten se keskipäivän kalastus voi olla tosi puuduttava. En mä tiedä mistä johtuu, mutta ne näyttäisi olevan tällainen kellon tarkasti ne kalat liikenteessä. Oota. Oo, siellä on hyvä taito. No. Joo, hyvä. Läpäistä pintaa. Hyvä. Varoittaa se meidän jalkojen välistä. Jees. Tää on 50 senttiä. Jees. Jee, hyvä alku. Hyvä alku. Mä ajattelin just, ettei tuu kalaa, mutta tää on itseasiassa 50 senttiä. En alkanut pelaa sit ton kameran kanssa. Kyllä se oli, kun se jarrun kanssa tai tossa. Mulla on täällä. Ai, sulla otit sen? Joo. Niin, silleen se menee.
Niin, otas mä heitän tuohon muuta vaiheessa. Uistimista sen verran, että mä oon ite käyttänyt tämmösiä aika pitkiä, suht painavia, mutta lähellä pintaa uivia uistimia. Että tää on ihan toinen juttu kalastaa tällaisessa 1,5 metrin tai metrin ja 1,5 metrin syvyydessä Suomessa, missä se semmoinen matala rantaviiva jatkuu vaan vähän matkaa ja sen jälkeen on sitten syvää, eli siellä voi käyttää painavia lusikoita paremmin kuin täällä. Eli useimmiten niin semmoiset niin peltiuistimet tai muut, niin ne vajoo niin nopeasti, että sitten sen jälkeen niin siellä jää ruohoa ja se heitto on siinä tai se jää kiveen. Eli tommonen kevennetty uistin, mikä kulkee lähellä pintakalvoa, niin se on niin kaikkein paras. Ja muista välineistä, no ehkä käytän tietysti samanlaista kalustoa kuin Suomessakin, mutta tänne valitsisin ehkä semmosen, oho siellä oli kala, semmoisen setin, millä voi heittää pikkusen pidemmälle. Et Suomessa rantaviiva tulee kumminkin niin, tai toi syvävesi tulee sen verran nopeasti vastaan, että heittojen tarvii olla älyttömän pitkiä. Siellä joku kävi nykäsemässä, mutta ei jäänyt kiinni. Olisikohan siinä parvi? Niin täällä mulla on 8,6 jalkainen vapa, ehkä joku 9 jalkainenkin voisi olla, mutta semmoinen vapa, millä voi roimia tuonne todella pitkälle. Ja useasti niin se kala ottaa tuolta ihan pitkältä, vaikka poikkeuksellisesti niin toi äskeinen kävi tuossa ihan lähellä kiinni. Se oli toinen kala tässä kohtaa, mutta jostain syystä ei jäänyt kiinni. Ja tässä Suomessa käytetään sitä peruketta, tuommoista monofiiliperuketta tuossa siiman päässä paksuudeltaan 0,33 millistä. Ja täällä mulla on kanssa ollut semmonen. Harvemmin se tuohon kiveen nyt ottaa kumminkaan kiinni, mutta mä tykkään, että se kestää, on parempi hankaavuuskestävyys, eli jos tulee pohjakosketuksia, niin se kestää paremmin kuin tuo kuitusiima. Siinä on tietysti se, että se läpinäkyvä monofiili, niin se ei näy kalallekaan. Se on sitten uskomusjuttu, haluuko siihen luottaa vai ei. Ja tästä heitän tosi pitkiä heittoja. Pitkä siimahäntä auttaa siihen, että voi kevyesti nakata uistimen tuonne pitkälle. Ja sit mulla on tuo peruke tossa, niin se solmu ikävästi ottaa kiinni siihen uistirenkaaseen, niin mä en oikein siitä tykkää. Sen takia mä jätän sitä kuitusiimaa pikkusen ulos ja kiskasen sen uistimen siitä lentoon. No tässä on ihan hyvä nyt, kun on myötätuuli. Useimmiten tämä paikka toimii silloin, kun tuulee suoraan tähän rantaan, mutta kyllä tässä on näköjään kalaa nytkin, vaikka tämä tuuli on ihan toisesta suunnasta. No nyt tulee perässä. Oli siellä lisää. Ei huoli. Kela tämmöistä nopeata kelausta, pysäytystä. Nopea ja pysäytys. Nopea pysäytys. No niin, se otti kiinni. Semmoiseen se näköjään. Näköjään sit hermostuu. Oli ihan tämmöistä aggressiivisen nopeata kelausta. Se ei ole kauhean iso, mutta mä oon aina tyytyväinen, kun mä saan taimen. Noin, hieno homma. Päästetään nätisti irti. Noin. Tällä kertaa toimi tommonen kiihdytys. Se oli eilenkin sama homma. Et se tulee todella kovaa se uistin tuolta. Käsi kalalla ei välttää. Saa sen
kiinni. Sitä niin lujaa kun jaksaa kelat. Tämä opin yksi päivä, kun kävi sillä lailla, että kala hyppäsi siinä ihan. Heitin tonne pitkälle ja kala hyppäsi tässä lähellä rantaa. Jolloin mä tietysti halusin sen uistimen sieltä pitkältä mahdollisimman nopeasti tuohon lähelle. Ja lähdin kelaamaan niin lujaa kun mä jaksoin. Ja sitten tein vaistomaisesti tämmöisen pysäytyksen hetken päästä. Ja sitä ampui kala kiinni. Ja ehkä tässä on just oikea viehenvalinta tämmöisessä tekniikassa. Että voi, kun mä tavaan lusikka, niin se alkaa pyöriä ja tulee tuohon pintaan. Mutta tää pysyy tuo pinnan alla. Noin. Peli auki. Kolme tärppiä. Yksi kala ylös. Pakko siellä olla isompaa. Mä näin tässä yksi päivä, niin se oli varmaan semmoinen 4-5 kilon kala. Ja tuli ihan lähelle rantaa. Ja varmaan siinä kun parikymmentä senttiä vettä, niin sen jälkeen se kääntyi ja lähti pois. Arvaa heittelinkö kauan sen jälkeen siihen samaan paikkaan, mutta ei se ottanut. Menikään se parvi tonne. Jotain jännä juttu täällä, että noin ne liikkuu tommos parvis. Kerran kävi sillä lailla, että katoin, että mikä ihme sieltä tulee uistimen perässä. Tulee vaalea hiekkapohja. Neljä taimenta yhden vieheen perässä. Yksikään tosin ei ottanut. Nyt on just se oikea kellon aika, että kello on 11. Eli yleensä on ollut siinä 10 ja 12 välillä. Ja nyt se osui just siihen. Sitten tää hyytyy siinä ehkä noin tunnin päästä. Ja voisikin melkein ottaa. Mä lounaalle tai vaikka päiväunille ja jatkaa sitten iltapäivällä. Ihan ihme meininki. Täysin niinku kellon aikojen mukaan kulkee nämä kalat. Tässä on tosiaan tämmönen pitkä särkkä. Tuolla on syvää ja tää menee, kun tää on tämmönen 300 metriä pitkä. Ja tää on aika helposti kalastettavissa, että mä kuljen tätä särkä reunaa pitkin tällä lailla eteenpäin ja heittelen koko ajan. Jos tulee kalatapahtuma, mä jatkan, tai pysähdyn ja jatkan heittelyä siinä. Ja sitten menen edestakas. Jos ei ekalla tai tokalla kierroksella tule mitään, niin sitten lähden pois. Sitten ei ole varmaan kaloja paikalla. Tai jos siinä on, näkyy niitä, niin, tai saa tärppejä, niin sitten siinä kannattaa jatkaa vähän kauemminkin. Jaha, tuli seura. Olin tekemässä ruokaa täällä, niin täällähän tulee lampaat. Kaverit on tulla samalle puurokattilalle. Tässä on pistetään vielä makkarat sinne, taitaa olla vielä lammasmakkara. Kun on nyt nälkä, haluanko hänä juusto? Puoli kolme. Yleensä tää on ollut se hiljaisin ajankohta tuolla, vaikka on heitellyt tän iltapäivän, niin ei se oikein ole mitään tullut. Että se alkoi hyvin, että heti menin sinne ekalle paikalle, niin sieltä tuli se yksi kala ylös ja monta oli kiinni ja seuras. Ja sitten jatkoin tässä lähellä toiseen paikkaan, niin siinä kanssa tuli se yksi kala ylös ja oli monta seuraavaa kalaa siinä, mutta sitten se
siinä 1:30 aikaa, niin se loppui se homma. Että tältä tää tuntuisi olevan tää aikataulutus tässä toukokuun alussa. Että se on tietysti toinen varmasti syksyllä. Itse asiassa mä oon tässä samalla paikalla ollut kerran, se oli joulukuuta. Niin tässä missä nyt istuin ja syö eväitä, niin oli varmaan 30 senttiä lunta. Karmea tuuli ja no satoi rantaa. Mutta silti tosta tuli. Kaveri sai sit yhden kalan. Mut se oli silloin, vaati kyllä uskoa mennä heittää tohon, kun oli 1.5 metriä korkeat aallot ja karmea tuuli eikä uistinkaan meinannut lentää mihinkään. Mutta sieltä se vauhti. Tuli vähän vetää siastaa tässä ja koittaa joku uusi paikka. Tai sitten ehkä menen sinne takaisin iltapäivästä. Tai illan suussa. Eli 5 ja 7 välillä on ollut semmoinen ihan selkeä syöntihuippu. Et silloin kannattaa valita nämä paikat, että ei istu autossa just sillä hetkellä. Et sit semmoinen epätoivo, että kun kala ei ala näkymään, niin se helposti alkaa sitten kattelee kartasta uusia paikkoja ja lähtee ajamaan 10 kilometriä tai helposti voi ajaa vaikka 100 kilometriä. Mutta sitten jos se menee sen syöntihetken päälle se autoilu, niin vaikka on kalasaalis olla siinä sitten.